Päivei, mikä sinut tänne kirko? Haista paska! Ei oo. Kuulepa, nyt se ois oikein sisu... No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Vitu mulkku! Sehän kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset. Mene säkin kotiin. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Haista paska. Vaihdu helvetin. Perkele! Mitä koin nyt? Haista vittu! No morrans! Sinähän tuli nopeaa! Ei vittu, pitiks sunkin nyt vittu tulla tähän haisemaan vittu? Ihan tarpeeks toi johki haisee ihan kusselle, niin vittu nyt on haisee kusia paskassa tuolla sekasin. No niin, kiitos sulle. Moro, moro, mitä ei? Vittu vielä kerro tota saatana sormeen, niin vittu saa viimeinen kerta sun. No, ei jaksa kattoo sun naamaa. Siis mitä vittua oikeesti, hei? Tästä talo. Tähän, jää tähän, näin jätä minun. Kiitoksia vaan. Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa. Kiitos, jää näkemin. Voi vittujen kevää! Kato, Kesselin perään nassikka sanoi murropaketista ajokortin. Kerrottiinko siinä paketin takana, miten puhalluskokeessa toimitaan? Normaalisti nappaisin näistä rikkeistä jo ajokortin pois, mutta kun on perstasku täynnä jo pois otettuja kortteja, niin kirjoitan sen sijaan sakon. Ole hyvä. Vitu mul. Mene vittuun. Mene säkin kotiin.
Kiitos päivä. No mitäpä laitetaan? No niin, nyt ajattelin. Vainu helvettiin. Haista poika. No niin, tarttis tätä. Kyllä yks tyrvä syy.
Painu vittuu, saatana! Sauna maskara. Sauna maskara. Sauna maskara. Sauna maskara.